se on näyttää sitä, jos niillä on hyvä olla siellä katsomassa, niin hyvä fiilis. Ne vaan istui. Sitten kun keikka loppuu, niin ne taputtaa takaisin. Sitten menee ulos ja sanoo, että oli hyvä konsertti. Mikä oli mukava. Mu mu baba mu mu baba mu mu baba mu mu baba mu mu baba.